Moi, mä oon Leeni. Ja mä oon Moona. Ja tää on meidän kanava Paremman lapsiarjen puolesta. Tänään me kerrotaan vähän tarkemmin, keitä me ollaan. Kuka sä oot? Mä oon Moona ja mä oon 30 vuotta, täytän tänä kesänä 31. Entäs sä? Mä olen Leeni ja mä olen 33 vuotta. Täytän syksyllä 34. No, millainen parisuuden status? Minun parisuuden status kuulostaa viralliselta, mutta se on ihan virallista, me ollaan naimisissa. Mites kauan? Me ollaan oltu naimisissa vuodesta 2011. Mites sun? Meillä on vielä vähän tuorempi, mutta ei enää ihan niin tuore. 2016 mentiin naimisiin. Eli myöskin avioliitossa. Kyllä. Mites sitten teidän lapsi? Meillä on 8 kuukautta vanha pieni poika, Lionel. Ja tää on aika hauskaa, koska meillä on melkein tasavuosi ikäero meidän lapsilla. Eli meillä on sitten taas vuosi ja 8 kuukautta, mutta hän on sitten tyttö. Ihana mennä aina vähän silleen, että mä tiedän etukäteen vähän mitä on tulossa, niin mä voin laittaa sun paniikkiviestiä. Mitäs muuta saat kuin äiti? Mitä muuta sä teet? No työn puolesta mä oon ravinto- ja hyvinvointivalmentaja. Eli mä valmennan ihmisiä voimaan paremmin. Mulla on mun sellainen lempilapsi, mun sydänaihe on makeanhimo, koska mä oon itse entinen karkkinarkki, siis todella paha sokeriaddikti. Joten nyt mä haluan auttaa kaikkia, jotka kärsii siitä samasta asiasta voimaan paremmin ja pääsemään siitä eroon, koska elämä makeanhimon kanssa ei välttämättä kovinkaan kivaa. Eikä saa sua voimaan hyvin, eikä tee terveeksi. Se on varmasti sellainen yhteinen tekijäkin, miten me ollaan tutustuttu. Molemmat on kiinnostuneet just hyvinvoinnista. Kyllä. Entäs sinä? No mä oon itse asiassa ammattibloggaaja. Mä oon kirjoittanut nyt 9 vuotta ja mun blogia ja tehnyt myös YouTube-videoita. Ja tosiaan somen ja valokuvaamisen parissa ja kirjoittamisen parissa on nyt työskennellyt sitten pidempään yrittäjänä. Eli mä oon henkilöiden yrittäjä, vaikka mä nuorena en sitä ehkä tiennyt, mutta sitten blogin kautta tajusinkin, että tämähän on se mun juttu. Ja myös mulla on toi hyvinvointi siellä niinku semmonen kultainen keskitie tai punainen lanka, että se hyvinvointi on mun se, että mä haluan, että mä pystyn kannustamaan ja inspiroimaan ihmisiä voimaan sekä henkisesti että fyysisesti paremmin. Ja se meillä varmaan, miksi me synkkaa niin hyvin, koska meilla on samanlaisia ajatuksia tuosta hyvinvointiasioista. Mielenkiinnon kohteet on niin aika... Ja yrittäjyys niin, myös. Kyllä. Siis yrittäjä-äitikaverit on kultaakin kalliimpia. Mitä muuta kuin sitten oot naimisissa ja teet töitä? Mitä sä harrastat? Mitä teet vapaa-ajalla? Onko sitä harrastuksia? Mun täytyy sanoa, että mulla harrastukset on kyllä se työn tekeminen. Että toki niin kuin, esimerkiksi jooga on mulle hirveän tärkeää. Mä joogaan kotona, mutta liian vähän on ehtinyt äitiyden aikana joogata. Toivon, että nyt priorisoin sitä, koska aina on aikaa niille tärkeille asioille. Mutta se työ on mulle myös harrastus, koska valokuvaaminen, kirjoittaminen, lukeminen, uusien juttujen lukeminen, ne on mulle niin kuin tosi rakkaita harrastuksia myös. Ja mä oon tosi kiitollinen siitä, että mulla on tullut niin kuin aikuisuuden myötä mahdollisuus tehdä työkseni periaatteessa mun harrastusta. Niin, se on ideaalitilanne. Niin, se on ihan parasta. Kunhan ehkä osaa erottaa työden vapaan jollain tavalla. Mutta lapsi auttaa siinä, niin koska kun sä oot lapsen kanssa, sä et voi tehdä töitä. Niin, se on olla niin keskittynyt siihen tähän hetkeen. No mutta mites sulla, mitä sä harrastat? No mulla on kyllä toi sama, että yrittäjyys vie valtaosa mun ajasta, mutta mä oon kyllä yrittänyt opetella nyt sitä, että mä rajaan sitä työaikaa tarkemmin. Mutta myös kun mun työ, jos miettii hyvinvointia ja ravintoa, ne on mun intohimon aiheita, joten sit monet mun harrastukset liittyy myös niihin. Mä luen paljon, mutta yllättäen. Tai kokkaat. Tai kokkaan. Teen uusia reseptejä. Teen mun miehelle brunssin, tämän tyyppisiä asioita. Mutta sitten liikunta on mulle semmonen... Joo, se on mulle. Siis jos ei muuta, niin sitten kävely ulkona, ulkoilu ja jooga. Joogaa mä teen joka päivä edes vähän siis kotona. Ihanaa. Koska se pitää mun kropan ja mielen niin kuin kunnossa. Mä tykkään. Joo, sen mä sanoisin. Ja mitäs muuta mitään miettii? Kyllä siinä oli jo. Niin. Totta kai ihan normaalit siis ystävät ja tämmöistä asiaa. Niin. Mutta ne on semmosia niinku harrastusjuttuja, mitkä tuo energiaa. Jos sun pitäis vähän kertoa, että millainen äiti sä oot, sun kasvatusfilosofia, että millainen sä niinku oot äitinä, niin jos sä muutaman lauseen kerrot, niin... Mä koen, että mä oon aika lempeä äiti. Mä en halua olla heti sanomassa ei kaikkeen. Mutta onko semmoinen vapaakasvattaja, että ihan saa? Ei, siis mun mielestä lapsella täytyy olla rajat. Mutta jos mä vertaan itse, niin se on varmaan erilaista ollut 80-luvulla, kun mä oon ollut lapsi. Niin tuntuu, että silloin oltiin aika tiukkoja niin kuin kaikesta. Jotenkin. Et mulla on ollut aivan ihana kasvatus ja aivan ihanat vanhemmat edelleen. Mutta jos mä mietin, niin mä uskon, että musta olisi tullut vähemmän ehkä semmoinen stressaavampi ihminen, jos mä olisin saanut vähän niinku rennomman. Tarkoitatko sä vähemmän stressaava? Joo, vähemmän stressaava. Okei. Et jotenkin mä olin koulussa esimerkiksi ihan tosi
paniikissa, jos mä teen virheen tai pelkäsin rangaistuksia tämmöisiä, että mä yritän mun tyttärelle tuoda ehkä vähän semmoista rennompaa. Lempeyttä. Mutta se on ehkä tämän hetken sanakin semmoinen armollisuus itseä kohtaan ja semmoinen, että löydetään se tässä hetkessä elämisen taito. Että sit haluu sitäkin tietty sit omalle lapselle kasvattaa. Ja mun tytär on tosi kiinnostunut kaikista ja haluaa tehdä ihan hirveästi kaikkea koko ajan. Ja mä annan sen tehdä. Siis, jos se haluaa tiskata, se tiskaa. Jos se haluaa sekoittaa jotain sämpylätaikinaa, kun mä leivon, niin hän saa sitä tehdä. Toteuttaa niin, ettei ole vaan niin, että ei toi ei sovi lapselle, sä teet nyt sitä. Niin ehkä se, en tiedä onko se lempeys nyt se oikea sana. Mutta... Kyllä kuulostaa, kun mä sitä vaikuttaa lempeältä äidiltä. Rakastavalta ja lempeältä äidiltä. Rakastavat rajat. Ehkä vähän myös välillä huolehtivalta. Niin, mutta kuka äiti ei olisi sellainen? Nimenomaan. No, kyllä niitäkin on. Se on tosi rentoja äitejä. Niin. Mä aina katon haikeasti, että vitsi kun saisi edes palasen siitä. Niin. Joo, siis mä en ole varmaan se rento äiti, jos mun miehet kysytään. Sillä mä en kuvailis mun filosofiaa. Voisin olla, se olisi ihana ehkä olla vähän rennompi. Itselleen se olisi helpompaa. Kyllä. Entä sinä? No, mun täytyy sanoa, että mä oon aika temperamenttinen äiti. Että mun persoonassa on todella vahvasti, että mä oon älyttömän temperamenttinen kaikessa, mitä mä teen. Ja kyllä se näkyy siinä äitiydessäkin. Välillä hyvässä ja huonossa. No mä oon näistä rakkaat aika ylitsevuotavasti välillä, mutta mä myös hermostun helposti. Mun täytyy oikeasti aina niinku keskittyä siihen, että no niin, Tobia vauva, en mä voi sanoa siinä mitä vaan, tai käskeiltä mitä vaan. Mut siis, et ehkä se temperamentti näkyy myös nyt jo pioneerissa, vaikka se on 8 kuukautta. Että hän on myös semmoinen, että jos hän haluaa jotain, niin hän kertoo sen. Hän haluaa sen nyt heti. Niin, ja ehkä sä osaat myös suhtautua siihen, koska sä oot itse samanlainen. Ja mä voin sanoa, että mä näen mun tyttärissä niin paljon piirteitä, mitä musta oli lapsena ja nyt tietenkin aikuisena niitä on vieläkin, niin se helpottaa jotenkin. Mut ihmeellistä, että nyt jo mulle on, että se on tosi hassu. Mut sit mä oon myös niinku tosiaan ihan äärettömän ylihuolehtiva, mut sieltä välillä vähän liiankin. Mä oon tosi enemmän kuin minä. Mä oon tosissaan, mä katon hirveästi, en mä voi tehdä tota kun sit jos. Ja mä mietin aivan hirveän pitkä, vaikka mä haluaisin olla rentoa, mutta mä mietin niinku syy-seuraussuhteita ihan kauheasti. Ja riskejä. Joo, ja riskejä. Ja sit toinen, että mä uskon, että kaikkeen on aina joku selitys. Että jos on joku pieni ihottuma jossain tai jotain, niin mä etin sen. Mä haluan etsiä siihen niinku, että ratkaisun. Ja mä oon sama. Ja mielellään se niinku luonnonmukaisemman ratkaisun. Ja se ei ole aina helppoa. Ei. Mut sit toisaalta se on palkitsevaa, koska moneen asiaan on joku syy. Ja kyllä mä vähän sinne murehtiva, stressaava, mut silti tosi rakastavaa, että välillä mä ehkä vähän liikoakin annan rakkautta. Mutta mä oon kyllä tossa niin kun Jari Sinkkosen kanssa ja monen muun kasvattajan kanssa samaa mieltä, että lasta ei voi niin kun rakastaa tai kehua liikaa. Itsetunto kehittyy sieltähän se, sen lapsen pitää kokea, että se on ainutlaatuinen, upea itsenään. Ja se, että sä sen sille lapselle sanot 100 kertaa päivässä. Ei se haittaa. Ja kyllä sen antaa vaan sen, mitä täällä, kaikki mitä täältä löytyy. Onko nyt jotain, mitä me ei ehkä susta tiedetä, joka sä haluaisit kertoa? Montakin juttua. No, yksi riittää. Yksi riittää. Sellainen voisi olla, että me asuttiin melkein 1,5 vuotta Krakovassa Puolassa. Mun mies oli töissä siellä Krakovassa ja me lähdettiin sitten sinne ja itse asiassa siellä meidän pieni sitten sai alunkin. Mä olin alkuraskauden, asuin vielä Krakovassa, mutta sitten viimeisellä 3. me muutettiin takaisin sitten Suomeen, mikä on ollut tosi ihanaa, kun ollaan täällä Helsingissä. Se on ehkä semmoinen mun elämän yksi jännä vaihe, oli muuttaa ulkomaille ja jättää kaikki Suomesta niin kuin taakse. Totta kai ihmiset täällä on, mutta meillä oli esimerkiksi oma koti Turussa ja oltiin rakennettu pesä sinne ja me myytiin kaikki meidän omaisuus ja lähdettiin vaan menolipulla Krakovaan ja se oli tosi hieno kokemus. Mä olen äärettömän kiitollinen siitä, mitä se toi mukana. Muutakin kuin tietysti tää kaikkein paras palkinto. On se ihana kokemus. Siis meillä on 2 kotia. Me asutaan osa vuodesta myös ulkomailla, joten niin tääkin vähän yhdistää meitä ehkä, että pystyy vähän samaistumaan siihen, mitä se on, kun on rakkaat kaukana ja sit kuitenkin niinku on pois. Mut mites sulla? Kerro se jotain, mitä mä en tiedä, eikä muut tiedä susta. Ehkä semmonen, että tää työ, mitä mä nyt teen, niin se ei ole mun alkuperäinen koulutus, vaan mä oon valtiotieteiden maisteri. Eli mä oon valmistunut kaiken lisäksi Helsingin yliopistosta. Ja mä olin pääaineena sosiologia ja mua kiinnosti, siis aiheena sosiologia kiinnostaa edelleen ja nimenomaan niin kuin hyvinvointiin liittyvät asiat. Ja sit mä tein gradun onnellisuudesta. Tääkin yhdistää meitä, koska mua kiinnostaa nimenomaan onnellisuus ihan hirveästi. Ja mäkin oon lukenut yliopistossa sosiaalipolitiikkaa, mutta mä en koskaan valmistunut. Sä oot just tollanen, että sä oot niinku, jos sä päätät jotain, niin sä teet sen ja loppuun asti. Mä oon kyllä aika semmonen. Haluatko muuten viedä sitä kanssa niin oppia sun lapselle? Pitkäjänteisyyttä. Niin. Joo, kyllä haluan. Voisit sä opettaa myös Lionelille sitä? Mä haluaisin meinaa itselleni pitkäjänteisesti tiettyä semmoista, mutta
Se on kyllä ehkä mulla vähän semmoinen, mun temperamentti menee usein sen ohi. Ja tietty, kun on tärkeät asiat, niin sit, mutta mä ihailen sitä, että sä oot tosi sellainen. Että... Ja mä oon meistä myös se organisoitunut. Todellakin. Se vaan pitää niinku... Se on kauan tunnettu, mutta... Meillä on paljon yhteisöä. Meillä on myös jonkun verran sellaisia. Mutta me tasapainotetaan. Todellakin. Kyllä. Mä saan nopeasti aikaa ja kyllä. Sä mä korjaan niin Mut hei, ihanaa, että te ootte täällä. Siis tosi kivaa, että te ootte kattonut videoita ja me otetaan tosi mielellään palautetta vastaan videoista. Me halutaan teidän toiveita, mitä te haluatte kuulla ja nähdä lisää. Ja aina kommenttiboksit on avoinna teille ja keskustelulle, että me halutaan jutella teidän kanssa. Ja me halutaan kuulla teistä, kertokaa ketä siellä on. Ketä sä oot? Millainen äiti sä oot? Kuullaan taas pian ja moikka! Moikka!